Oikein paljon tervetuloa ponien ja heppojen muotinäytökseen. Tänään mä oon taas tuottaja, koska mä en tuolla täysin lähde. Koska Cash on niin mössä. No niin Felix, pois vaan. Uskokaa mua. Älkää usko Felixia. Elikkäs tänään ponit ja hepat kisaavat kellon hienoin asuste. Kaikilla on varttiaikaa muodostaa joku asu niille. Eikö niin? Tosiaan tää muotishow pidetään nyt tässä samassa yhteydessä kuin tuo Jalkkispeli, koska tää oli siis tämmönen ihan kansainvälinen. Eli me ei ole tätä todellakaan siis talli yhdessä keksitty, mutta kukaan muu ei vaan siis osallistunut paitsi meidän tallin hepat tai ponit. Niin, joo, tää ei ole siis ainakaan meidän keksä. Mutta tää niin pidetään tässä hiekkakentällä. Oi voi näitä vanhoja eläkepäiviä. Muotinäytös, mihin mä oon aina halunnut. Voiko olla? Mene sinne. Eiköhän aloiteta vaan. Ei! Mä oon aina halunnut tänne. Mä oon aina toivonut tätä. Please, pääseks mä? Mut siis mikä sun nimi on? Mä oon Seppo ja mä oon niin vanha. Monta vuotta. Sellaiset 30 vuotta. Jahas. Ei kun vaan mukaan. Mistä mä oon aina halunnut? Okei. Oi että. Voi, te ette ymmärräkään kuinka onnellinen mä oon. Juu, kyllä mä ihan ymmärrän. Ehkä. Mutta kisa alkakoon. Kattiakaa. Voi, minä oon kattonut näitä jaksoja, niin kyllä mä tiedän nämä asusteet. Mä? Tiedän paremmin kuin kukaan muu. No, joo. Mä en kyllä ole sellainen kuin Felix, mä lähden rauhalliselle linjalle. Juhu. Jorma Styli. Eli siis mulla on tämmönen hieno Jorma parta. Ja sitten naapurin Perjolta tarvitsee hienon pöytäliinen ja aina sitten vähän juutti narua se naapurin penalta. Joo. On Fannin vuoro. Jos mä tunnet tätä ihme Seppoa, niin käyn tarkistaa, että se ei ole missään tuijottelemassa, että mikä on Fannin asu. Juu, ei ollut. Fanni voi tulla. Ruutu! Ei me saa mitään selvää. Mä en oo mikään tulkitsija. Eiku Noin. Kiitti. Siis herranen aikaa. Siis mä en tiedä miten mulle kävi. Siis mun piti siis käydä hakemaan nämä asusteet ihan tuolta, mutta sitten mä jotenkin siis eksyin. Niin kerron vaan. Niin mä eksyin sinne Kylmäkosken frisbeegolfradalle. Sieltä tarttui sellainen puska mun päähän, mutta tää ei saanut kelvata. Sitten siinä on sellainen hyvä näköinen jätski, joskin mä otin sieltä jätskipaketin, mutta sit se juuttui mun turpaan kiinni. Toi ei kuulu mun asusteeseen. Tyhmä. Mutta on nyt siis mun asuste sitten. Ohas. Voit tulla Nalle. Kanne oli ihan oikeassa. Ihan tyhmä jätskipaketti. Tyhmä kioski. Mun osu on tämmönen hieno laukku. Sitten tämmönen hieno. Nyt on tämmönen hieno loivi tai tämmönen. Joo. Ja tämmönen hieno laukku. Pöllin siis tänne naapurin Pirjolta. Mutta älä mene sinne. Miksi? Ja muutkin saa, jos nähnyt sun asuun. Ups. Voit tulla. Moi. Eli siis ekana tää mun pää. Mulla on tossa kypärä ja harja. Koska mä haluan siis niinku tää mun asu merkitsee sitä, että mä haluan näyttää, että mä niinku rakastan treenitä, mä rakastan niinku esteitä ja kaikkea tai tällainen. Niin joo, sitten tässä selässä on tietenkin satula, että voi hyppiä kunnon esteitä. Ja sitten siinä on vielä tämmönen ruusuke, koska no onhan se nyt tärkeää, että voittaa kisat. Estekisat. Voit tulla. Okei, eli siis mä päätin laittaa mun suitset, nämä on siis suitset, mitä mä joudun käyttämään, ja joo, no vihreät hyi, niin päätin tehdä tästä vähän niinku muunlaisen, eli mun suitset, ja sitten mun lempimössöjä, ne on niin best. Mä en voinut ottaa sitä semmoista vesijuttua, eli mä en pidä niitä kuivana, mutta tässä on tätä kuivajauhetta, mitä mä sinne laitetaan aina siis, niin joo.
Eli nyt kaikki on näyttänyt osunsa ja sitten kaikki tulee tuohon vielä näyttää riviin lempparit ja sitten te saatte äänestää lempparinne. Nyt kaikki on tässä ja nyt te saatte vielä katsoa nämä asut tästä kaikki vierekkäin. Ja nyt te saatte päättää, kellä on hienoin. Ja se saadaan tietää seuraavassa jaksossa. Ihan tylsää. Äänestäkää mua!